Niki, paljon on tapahtumassa sisuraatiossa ja juuri tämä polvitten vaihto ja napanuoran leikkaaminenkin on merkisi. Asu. Joo, Ruotsin radio täyttää siis tänä vuonna 90 vuotta. Että Ragnarin syntymästä on kulunut 100 vuotta, mutta Ruotsin radio täyttää 90. Ja suomenkielisiä lähetyksiä on ollut vähän yli puolen tänä aikana. Sitten nimellä Sisun radio, joka se nyt taas tässä vaiheessa on, niin Sisun radio on ollut kohta 20 vuotta sekin, vaikka vielä ehkä uudelta tuntuu. Eli Sisun radio tänä päivänä on toimitus, joka lähettää suomeksi ja meidän kielellä ja myöskin vähän ruotsiksi ja kaksikielistä ohjelmaa ja kolmikielistä ohjelmaa itse asiassa. Mutta se, missä tänä hetkenä ollaan ja mikä on niin haasteena, on se, että mediamaailmahan on muuttunut hyvin paljon viimeisen 10 vuoden aikana. Ehkä osittain sosiaalisten medioiden takia. 10 vuotta sitten vielä ei ollut oikeastaan, ei ollut Facebookia, ei ollut Twitteriä ja ei ollut Instagramia. Että välillä tänä päivänä, kun istuu sen älypuhelimensa kanssa, niin voi unohtaa, että 10 vuotta sitten niin sitä ei ollut. Että milloin, mitä silloin elettiin ja millä tavalla. Tällä tavalla myöskin niin radiokuuntelu on suuressa muutosvaiheessa. Eli millä tavalla kuunnellaan radiota, kuunnellaan autossa, kuunnellaan kännykästä, kuunnellaan netistä ja sitten on myöskin se perinteinen FM-radio. Ruotsin radiolla on myöskin nämä samat haasteet, ihan niin kuin Sisun radiolla tällä hetkellä. Ja meillä on Ruotsin radiossa suuri kehitystyö meneillään. Monta eri tyyppistä projektia. Yksi niistä on itse asiassa vähemmistöyleisön löytäminen paremmalla tavalla kuin mitä tällä hetkellä löydetään. Ja se on siis sekä Sisun radion tavoite että Ruotsin radion koko yrityksen tavoite. Ja sen takia meillä on nyt sitten annettu tämmöinen iso, suurempi kehitystyö. Ja tässä kehitystyössä on tarkoitus, että siis löytää ja tavoittaa meidän vähemmistöyleisö paremmin. Eikä siis pelkästään ensimmäisen sukupolven ruotsin suomalaisia, vaan myös toisen ja kolmannen sukupolven ruotsin suomalaisia, joista Ismo tässä aikaisemmin puhuu. Eli niitähän on siis mahdollisesti 700 000. Mutta kuuntelijoiden koostumus tai tarpeet on myöskin muuttunut hyvin paljon siinä aikana, kun on ollut Sisu-radio ja siitä, mitä se oli Ragnarin aikaan. Että se tarve tällaisesta puhtaasta yhteiskuntatiedosta, mitä aikaisemmin on ollut, niin sitähän ei samalla tavalla ole enää. Että tarvitaan yhteiskuntatietoa suomeksi Ruotsissa. Mutta jos me ajatellaan, että meidän tavoite on siis löytää paremmin meidän ruotsin suomalainen yleisö, niin se menee myöskin toiseen suuntaan. Meidän pitää myöskin Ruotsin radion kokonaisuudessa heijastaa koko Ruotsin väestöä paremmin kuin mitä me tehdään tällä hetkellä. Meillä on sellainen tehtävä, tehtävässä on, että meidän pitää heijastaa koko Ruotsin väestöä moninaisuudessaan. Ja tämän nyt sitten Ruotsin radio on tulkinut sillä tavalla, että toivottavasti tulevaisuudessa Sisun radio kuuluu ei vain Sisun radiossa ja Sisun radion osaaminen, vaan koko Ruotsin radiossa. Ja tällä hetkellä mietitään, että miten tämä voidaan toteuttaa. Sisun radiolla on ehkä Ruotsin radion paras osaaminen näistä vähemmistökysymyksistä. Sitten on Saame-radio ja Radio Swedenin puolella on romanikielinen toimitus. Ja yhdessä meillä on, ja sitten tietenkin meidän kielistä, jotka lähdetään kuin Sisun radion nimissä myöskin meidän radio, niin meillähän on sellainen osaaminen, jota voisi ehkä sanoa, että tämä on ollut tämän Ruotsin radion piilossa ollut aarre. Tämä moninaisuusosaaminen, jota nyt sitten Ruotsin radio on herännyt, että ahaa, meillä onkin
50 suomenkielistä toimittajaa, jotka tietää aika paljon kaksikielisyydestä, integraatiokysymyksistä, moninaisuudesta ylipäätänsä Ruotsissa. Ja nyt mietitään, että Ruotsin radion puolella millä tavalla tätä voisi käyttää paremmin koko Ruotsin radiossa. Tarkoituksena on, että Ruotsin radion, sisuradion toimittajat pääsevät rikastuttamaan myös muiden kanavien toimintaa ja tarjontaa, toivottavasti sisuradion toimittajia ja ruotsin suomalaisia kysymyksiä kuullaan P1, P2, P3, P4 ja webissä niin kuin aikaisemmin ei ole kuultu, että aikaisemminhan P1 ja P3 ei oikeastaan ollut ruotsin suomalaisia kysymyksiä. Tämä on nyt semmoinen tavoite, jota me mietitään, että millä tavalla tämä voisi toteuttaa. Sitten me puhuttiin aikaisemmin tästä tavalla haasteista, että mitkä on niin kuin ne haasteet sitten. Että yksi on tietenkin, niin kuin, mikä on meidän kohdeyleisön kielitaito, jos me puhutaan näistä toisen ja kolmannen sukupolven ruotsin suomalaisista, niin ymmärtääks ne mua? Mä oon kasvanut Helsingissä, mä oon asunut täällä näin nyt 15 vuotta, mutta en tiedä, että ymmärtääkö ne mun suomea, ymmärtääkö ne täällä puhuttua meidän kieltä, onko se helpompaa? En tiedä. Tarkoituksena on tietenkin, että me tehdään radiota, jota meidän kuuntelijat ymmärtää ja josta on kiinnostuneita. Ja sitten tämä aina niin kysymys, missä ne uudet kuuntelijat sitten on. Tämä on, sitten johtaa siihen tavoitteeseen, että meidän tavoite on olla siellä, missä kuuntelijat on. Eli kohdata yleisö siellä, missä yleisö on. Ruotsin suomalainen yleisö on monilla tavoin kuitenkin samanlainen kuin Ruotsin valtaväestö. Eli ne käyttää medioita suurin piirtein samalla tavalla kuin kaikki muut. Monet tänään itse asiassa jakaa radiota myöskin sosiaalisissa medioissa. Facebookin kautta, Twitterin kautta kerrotaan, että olen lukenut tai nähnyt tätä näin ja sitten jaetaan, että lukekaa tekin. Varsinkin nuorten parissa niin itse asiassa melkein kaikki radiotuotannon jakaminen menee Facebookin kautta tai jonkun muun sosiaalisen median kautta. Että nuoret kuuntelee hyvin vähän lineaarista radiota. Ja ei laita almanakkaa silleen, että nyt kuuntelen tämän radio-ohjelman, vaan se on sitten niin kuin podcastia tai jälkikuuntelua tai sitten, että luetaan artikkeleita ja jaetaan niitä sosiaalisissa medioissa. Että tietenkin sisuradion perustehtävä, jos puhutaan, niin kuin, että mikä on meidän tehtävä, niin on edelleen lähettää suomeksi laadukasta radio-ohjelmaa ja myöskin FM-radiossa, että tähän ei ole tulossa mitään muutosta. Mutta tavoitteena on, että ne uudet kuuntelijat ne löytyy varmaan jostain muualta kuin sieltä FM-radiosta, koska sitä me ollaan tehty hyvällä tuloksella jo monta kymmentä vuotta, mutta ne uudet kuuntelijat ei tule sitä kautta. Että ne voi niin parhaassa, FM-ikkunat on niin parhaassa tapauksessa semmoinen sisäänheitto, että esimerkiksi meillä on lastenohjelmaa myöskin netissä, mutta ei ne lapset laita radiota päälle. Että lapset ei tänä päivänä oikeastaan tiedä, mikä se radioaparaatti siellä oikeastaan on, vaan on sille, että saaks mä semmoinen iPadista auki. Eli Ruotsin radio tällä hetkellä panostaa kolmen tukipilariin. Perinteisen radioon, FM tai digitaalisen dubin kautta. Ja sitten on netti ja sitten on sosiaaliset mediat. Nämä on ne kolme jalkaa, millä tällä hetkellä meidän toiminta on, minkä varassa me ollaan. Ja kaikkiin panostuksiin, mitä me tehdään, mietitään tämmöinen strategia. Mitä kautta meidän tuotteet, meidän radio-ohjelmat tavoittaa meidän kohdeyleisön parhaiten. Onko se netin kautta tai Facebookin kautta tai radiossa. Esimerkiksi meillä oli tällainen Voga Finska-kampanja, en tiedä, oletteko kuullut siitä. Se oli Twitter-kampanja, joka lähti siis sitten. Twitterissä kysyttiin, missä yhteyksissä käytät suomea, uskallatko käyttää julkisesti suomea. Siitä tuli koko viikon kestävä radio,
sarja, missä radiossa puhuttiin siitä, että uskallatko käyttää suomea. Ja lopulta siitä on nytkin tullut myös kirja. Eli tämä on sitä kun radion todellisuutta tänään, että mikä oli sitten se alkuperäinen tuote, että radio oli yksi tuote siinä matkan varrella, mutta alkuperin se oli Twitteristä lähtöisin. Ja mä sanoisin, että se on osoittanut, miten paljon tarvetta myöskin ruotsin suomalaisuudelle on ja sille keskustelulle identiteetistä, että monet tarvitsevat ja kielestä. Me panostetaan saatavuuteen, että meidän ohjelmat ja jutut on saatavissa. Sitten jokainen saa itse valita, että mistä sitä haluaa käyttää. Onko se sieltä älypuhelimesta vai iPadista vai mistä. Itse asiassa uusien tilastojen mukaan 62% koko väestöstä käyttää siis sosiaalisia mediaa päivittäin. Ja yli 65-vuotiaista 40% käyttää sosiaalisia medioita päivittäin. Se on aika paljon. Et myöskin niinku iäkkäämpien joukossa niin voi sanoa, että sosiaaliset mediat on iso juttu, eikä sitä voi niinku sieltä sanoa, että nämä ihmiset käyttävät tätä näin ja nämä ihmiset käyttävät tätä näin, vaan se on niinku leviä. Tässä on nämä tämän päivän ruotsin suomalaisen päivän kunniaksi, niin Sisu Radio on tehnyt tämmöisen hyvin leikkimielisen testin, testaa kuinka ruotsin suomalainen olet. Tällä hetkellä se on Ruotsin radion ykkössivulla klikatuin, on ollut tämän päivän, että trendaille tänään. Sitä voi jokainen sitten käydä kokeilemassa, että oletko kaappi ruotsin suomalainen vai super ruotsin suomalainen vai jotain siitä välistä. Eli jos puhutaan tulevaisuuden visioista, niin jos me tiedetään, mitä me oltiin 10 vuotta sitten ennen sosiaalisia medioita, niin mä en tiedä, missä me ollaan 10 vuoden päästä, mutta mä toivon hartaasti, että me ollaan siellä, missä meidän kuuntelijat on. Että se on ainakin meidän tavoite. Kiitos. Niki Bergman. Hän on siis pomo, hän päättää yhtä ja toista. Jos tässä on kuuntelijoita sitten ja toivomuksia, niin se nyt sanokaa mitä tykkää. Että Nikin ajatuksia ja laukkuun, reppuun, matkaan. Me ollaan täällä myöskin jälkeenpäin jonkun aikaa voidaan vastata kysymyksiin. Hei, mä oon Birgitta Tamminen ja haluaisin vain kysyä, että kun sä puhut näistä uusista kuuntelijoista, niin ootko te ajatellut, että nämä toisen sukupolven ruotsin suomalaiset, kuten itsekin olen, niin monet niistä on lähteneet Suomeen takaisin. Voisiko sinne päin suuntautua myös ja millä tavalla löytäisit meidät sieltä, koska jos mä ajattelen omaa työkuntaa, mulla on seitsemän henkilöä töissä mun yhteisössä ja 4 heistä on ruotsin suomalaiset. Paluumuuttajia siis. Se voisi olla yksi. Mä tiedän, että he kaipaavat niinku uutisia Ruotsista ja he ovat asettautuneet Suomeen eivätkä välttämättä tule takaisin Ruotsiin, mutta kaipaavat kuitenkin niinku sitä, mitä heillä oli täällä. Et se voisi olla yksi uusi yleisö. Nettiradiostahan meitä kuunnellaan siis todella paljon. Yhteen aikaan mä tiedän, että silloin, no siitä nyt on jo jokin aika, mutta siis jos puhutaan ehkä 10 vuotta sitten, niin nettiradion kautta meitä kuunteli siis 90% Ruotsin ulkopuolella. Me ei voitu käsittää, että mikä se oli se syy, mutta ilmeisesti siinä vaiheessa niin suomalainen musiikki veti niin paljon, että siis ihmiset koko maailmasta kuunteli just Sisu-radion kautta. Eli siinähän tuli niin kuin sitä ruotsin suomalaisten niin kuin tarinaa levitettiin maailmalle, mutta en tiedä onko sitten FM-puolella tulossa Suomeen mitään tämän tyyppistä, mutta ainakin netin kauttahan se on käytettävissä myöskin siellä. Ja sitten paljon enemmän panostetaan nyt, että tämä on tarkoitus panostaa myöskin podeihin, niin nehän on ladattavissa myöskin kuunneltaviksi eri puolella. No joo. Oliko vielä? Ei. Kiitos. Kun on virkielässä, on vielä aina Niki Bergman näin, ja nyt tänne lavalle, niin ettei kuitenkin tule Helena Ruotsaa. Joka ei ole regionaalinen. Kyllä Laila
soitsin, kun me tässä kesällä kohtasin juuri tästä regionaattikäsitteestä. Ja minä ihastuin niin paljon siihen, että minä tein sun kanssa ohjelmaa ja lähetinpä siitä. Pistäpä siihen ryhdin päälle, niin se pääsee matkaan. Ja tässä on nyt rubriikkinä otsikona Ragnar Lassinantti, Suomen ja väylän varren.